Tommonenhan se koko kone on. 650. 1900 kiloa omaa paino plus työlaitteet. leveä linko. Tuplafasterit on laittanut sen takia, että saa kallistelija tai sivusiintejä väliin eri työlaitteiden kanssa. Se on takahydrauliikka veity tuohon eteen. Nurmikumit, jos on kuorma-auton nastat. Tehtaalta tuli erittäin hyvä pito. Ei oo ikävä ketju. Lämpöisenä on pysynyt hytti. 25 astetta oli pari päivää sitten, kun kävin linkohommissa. Hiki tuli hytis. Toki lämpöstä lähe. GT-hytissä on se hyvä puoli, että tuolla on suulake, mistä tulee lämmintä ilmaa, se tulee tosi lämmintä. Yläsuulakkeet on tuossa. Erittäin iso harppaus DLX-hyttiin nähen. En osannut vielä kännykkää kytkeä tuohon radioon, mutta täytyy sehän harjoitella. Litrat on tuossa keskellä. 2 pumpulla nyt noilla kierroksilla ja 1 pumpulla. Vähän se vaatii noita kierroksia. 2 tonniin on 5. 63 on jo 2,5 tonnilla ja 79-80 tulee täysin. Että aika vastaava on 700 sarjan kanssa, mutta paineet on pienemmät, niin se kuulee, kun tuo varoventtiili antaa myöten, kun ajelee tuota lingolla täysiä kasapäin, niin se tekee sen. Tämä on ehdoton tää ilmajoustettu penkki. Saa nostaa, laskea, jäykkyys säätyy siitä. Ilmasta oli hämmitetty siitä. En minä tiedä mitä sitä. Jousto, puomi on helekutin hyvä, kun tuolla tien päällä ajaa, niin se joustaa työlaitteen kanssa. Se on ihan kuin olisi koko vehe jousitettu, että suositeltava lisävaruste on se puomin jousitus. Semmonen peli.